Seuraavaksi ilmastokokous. Ei räkä, kyllä, ei sitä. Planeetta ei voi odottaa, sinä voit. Pankaa se pullo pois. Viikolla alkoi historiallinen Kööpenhaminan ilmastokokous Kööpenhaminassa. Ai Kööpenhaminassa alkoi Kööpenhaminan kokous? Kööpenhaminassa. Miten hän sinne Kööpenhaminan sen keksi laittaa? En tiedä, onko humala vai mikä, mutta kun sanoo monta kertaa sana Kööpenhamina, niin se menettää ihan merkityksensä se Kööpenhamina. Siis tämä tavoite on valtava. Sillä tarkoitus on saada kaikki merkittävät teollisuusmaat sitoutumaan päästöjen rajuun vähentämiseen ja Säkkijärvi alusta. Kyllä. Arvoisat toverit, nythän on niin, että ihmiskunta on tienhaarassa. Kyllä. Ja nyt mitataan se, että onko ihmiskunta valmis luopumaan mistään, niin kuin kaikki aina väittää. Minä ainakin olen valmis luopumaan omista edusta, jos on tarpeen. Minä olen valmis luopumaan televisiosta ja autosta. Ja minä myös, ja kreppiraudasta. Ja minä. Kyllä tässä nyt minusta on kiva optimistinen lupaus tuleviin kokouksiin. Että jos me olemme tässä ikään kuin ihmiskunta pienoiskoossa, eikö niin? Minä en ainakaan luovu yhtään mistään. Se on ihan saletti. Mitä et luovu? No minäkään en sitten luovu mistään. Enkä mä nyt yksin luovu mistään, se kukaan muu ei, kaikki vaan lusmuille. Mutta Topi Petteri, kyllähän kaikkien on osallistuttava, muuten kukaan ei osallistu. Ilmastonmuutos on vakava asia. Ei ole. Ei ole? Ei ole. Siis minähän olen ilmastonmuutos. Skeptikko. Ai olet vai? Kyllä, kyllä. Ja sitä paitsi ilmastonmuutos on median ja poliitikkojen salajuoni. Jolla saavutetaan, jotain sillä saavutetaan. Nyt Topi Petteri, et voi olla noin itsikästä harat planeetan suojelua vastaan, kun muut haluaisivat päästä bailaamaan. Ei, kyllä tänne mahtuvat kaikenlaiset mielipiteet, mutta minua ihan vaan kiinnostaa, että eikö kuitenkin valtaosa tutkijoista ole sitä mieltä, että ilmasto lämpenee. No valtaosa ja valtaosa, miten sekin taas määritellään? Sillä, että niitä on enemmän. Niin, ja johtuuko se ilmasto lämpeneminen ylipäätään ihmisistä? No mistä se sitten johtuu? Ai eläimistä? Kyllä, se voi johtua eläimistäkin. Esimerkiksi ajatellaan vaikka lehmien aiheuttamia metaanipäästöjä pelkästään. Ja sitä paitsi viimeisen 100 vuoden aikana on auringossa tapahtunut erittäin paljon kaikenlaisia lämpöpurkauksia, että siitäkin se voisi maapallon lämpeneminen johtua, mikäli se mihinkään lämpenee mitään, en usko. Siis nyt minä en pysy perässä. Siis onko ilmastonmuutosta ja jos on, niin kenestä se on? Siis minä en usko, että maapallo lämpenee. Tai jos lämpenee, niin ei ainakaan vaarallisen paljon. Tai jos lämpenee vaarallisen paljon, niin ei ainakaan ihmisen toimesta. Tai jos lämpenee ihmisten toimesta, niin sitä on ihan turha yrittää silloin pysäyttää millään päästörajoituksella. Mistä sinä olet saanut tämän tiedon? Aivan. Minä olen vähän tutkinut asioita ja katsellut dokumentteja. Höpö, sä et ole tutkinut pätkäkään tätä, mutta kun puunhalajat on tässä asiassa toista mieltä, niin sä haluat ehdottomasti olla eri mieltä. Kyllä. Niin. Mitä? Kyllä. Näin siis on. Sinä muodostat mielipiteesi sen perusteella, mitä mieltä on se porukka, josta sinä et pidä. Niin. Juuri näin. Mitäs ihmeellistä siinä on? No. Eihän siinä ole mitään rotia. No eikö ole aika hyvä muodostaa mielipiteesi sillä tavalla, että katsoo mitä mieltä joku urpo on ja on itse eri mieltä. Sillä tavalla säästyy turhalta pohdinnalta ja antaa jonkun idiootin hoitaa sen homman. Sä et ole perehtynyt tähän yhtään. Niin, en olekaan, mutta sinä olet. Niin olen, totta kai olen perehtynyt. No eikö me ollaan joka asiasta eri mieltä, niin eikö ole aika loogista, että me olemme myös tästä asiasta eri mieltä. Kuule. Jos sinä uskot ilmastonmuutokseen, niin silloin minä en usko. Joo, ja kun mä oon sitä mieltä, että maapallo on pyörä, niin silloin, sä oot silloin sitä mä olen sitä mieltä, että ahaa, joo, sieltä lennähti nyt olkinukki sieltä Hanneksen minun täytyy kyllä arvostaa tuota Topi Petterin rehellisyyttä, että onhan se komeaa, että mies uskaltaa sanoa ääneen sen, että hän ei ajattele. Että minä arvostan sitä. No silloin minä en arvosta sitä pätkää. Onneksi olkoon vaan sulle. Mutta kyllä. No samalla tavalla minä ajattelen myös sen, että jos joku kriitikko kehuu tai haukkuu elokuva, niin silloin minä teen juuri päinvastoin. Niin, minä tavallaan olen ulkoistanut ajatteluni idiooteille. Jos sanotaan ihan näin. Tai hetkinen siis.